Hyvää iltaa, Pete. Iltaa, iltaa. Mitäs tänne Truonuuren kyytiin kuuluu näin alkuiltana täällä Melkin kupeessa? Ihan hyvä. Tähän nyt on tämmönen paikallinen pieni parkki tähän näin. Tässä jätin vähän ulkokaarteeseen noiden meneiden kerran, kun ei sinne ihan väliin voinut työntääkään. Nyt tässä näkyy taas vähän silleen tuulta. Tässä liikkeellä. Mitäs tästä eteenpäin? Kevyttä tuulta ennusteena, mutta sitten huomen päivän aikana vissi ilmeisesti friskaa ja takas tullaan sit niinku... Tullaan kovaa. Niin. Tullaan kovaa. Toivottavasti vaan päästään tuohon noin tuonne pilviä alle, niin siellä varmaan tullut noin tuulta ja vähän vauhtia. Kyllä tässä oli jo hetkittäin jo ihan pikkusen kyytiä, mutta vähän loppuu kesken, että tää matka tuonne kaskulle on aika tyhjän näköinen. Niin sieltä ei siinä mitään sitten. Tää alkumatkaa, mutta eka kun on muista, niin historia hitain alkupätkä kuuluu tähän mennessä. Meinasin just sanoa, että tähän asti en kyllä muista 24 vuoden aikana, että ollaan näin pitkään taivaltettu matkaa. Ei oo, että ihan poikkeuksellista, että tällaista on. Niin. Matkaa vielä on kuitenkin jäljellä, mutta tavoitteet on varmaan samanlaiset kuin aikaisempinakin vuosina. Siitä ei varmaan kuitenkaan tingitä. Ei, että vielä on se 190 mailista jäljellä, että sitä ekovitoni olisi tässä. Hyvä tsemppi kisa.